vapauttava ahdistus ja kadottava mania. Pyysin vain muutamaa kiinnostavaa sanaparia. Mielenkiintoinen on mielenkiintoinen, mutta en ole sadisti, olen tutkimusmatkailija. Ja nyt on tullut aika palata reissuiltani kotiin. Matka on pitkä, muttei mahdoton. Vittumaista tekis mieli melkein kirota itseni, mutta en tee sitä, ainoastaan tyynnytän itseni. Ja vitut tyynnytän, kehtaroin niin kauan kunnes se loppuu. Aina vaan loppuu, ja jatkuu, ja loppuu. Ruuvit liian löysällä, ja aivan liian kireellä. Enkä edes tiedä, että onko se optimaalista. Eihän tän tarkoituskaan ole olla nautinnollista. Kärsimys, kärsimys, kärsivällisyys. Kun ei pääse pakoon, niin sitten sitä kuolee. Otin pelkkää aikaa ja käännyin keskeneräisyyden puoleen. Kestän vitun paskaa äärimmäisen huonosti. Kestän jotenkin paskaa, mutta en ottais sitä kuoroksi. Kun sietokyky pettää, jotain mielenkiintoista alkaa tapahtuu. Asioilla on ollut puolensa, mutta kyllähän se paskaksi vetää. Saattaahan siinä vähän havahtuu, kun ei oo enää mitään. Mutta oisko nyt vaikka aika antaa mahdollisuus sietää?